riverbank, we will see several riverside restaurants. And Corfu does have a quite high-quality restaurant culture. Finnish traditional food includes fish as well as meat and game, dairy products, mushrooms, and different berries. Alueella on sekä kaksikerroksisia omakotitaloja että rivi- ja paritaloja. Tämän puukaupunkien alueen valmistuttua länsirannan kehitys on jatkunut kiekkaan. Porvo Campus on alueella oleva moderni rakennus, jossa toimivat Aagahelien ja Lauden ammattikorkeakoulujen Porvoon yksikön. On the west coast of the Porvu River, you can see a wooden house built in the beginning of the millennium, following the historic traditions of the opposite coast wooden town by means of modern architecture. This area also features two-story family houses, as well as growing semi-detached houses. Development continued briskly as this wooden town area completed. Porvu campus is a modern building in the... Punainen väri on punamultamaali. Tämä niin kutsuttu keittomaali kehitettiin alun perin Saksassa, jossa pinta suojeltiin linnaa. Ruotsissa aloitettiin keittomaalin valmistus keskellä, jolloin käytettiin paljon kopparin kuparipäivästä ja tekkivästä valmistettua teknistä punamultaa. Ranta-aidat saivat punaisen värinsä 1700-luvun loppupuolella, jolloin kuningas Gustav III saapui Porvooseen. Kaikki hänen reitillään olleet talot maalattiin. Porvoo is known for its exquisite over 300-year-old red shore houses. Porvoo is an important port city, and the houses were used for storing several different import and export goods. Today, these houses are privately owned and operated as restaurants and subs, and partly also as dwelling houses. The red color is red ochre paint. This so-called cooked paint originates from Germany, where castles were surface protected. In Sweden, making of cooked paint started during the Middle Ages, when technical red ochre made of colliery spoil from Falun-Koparberg's copper mines were used. The shore houses got their red color at the end of the 18th century, when King Gustav III arrived at Porvoo. All the houses on his route were painted. Ranta-aitteen vastapäätä on Näsimäki, jossa sijaitsee Näsin kartana sekä Suomen vanhin viinikulma hautausmaa, joka vihittiin käyttöön vuonna 1789. Näsin hautausmaa on arvokkainen hautausmaa jälkeinen kulttuurihistoriallisesti arvokas. Hautausmaalle on haudattu tunnettuja suomalaisia, kuten Johan Ludvig ja Fredrika Runeberg, Ville Wahlgren, Werner Söderström sekä Eugen Schaumann. Näsinmäen puistometsä on suosittu ulkoilualue, ja kartanon pihapiiri pohjoispuolella on suuresta siirtolakkareista tehty näköalatasanne, niin kutsuttu Näsinki. Opposite to the shore houses there is Näsinmäki, with Näsin Manor House and one of Finland's oldest graveyards dedicated in 1789. Näsi graveyard is culturally and historically valuable, with its funerary monuments. Famous Finns like Johan Ludvig and Fredrika Runeberg, Ville Wahlgren, Werner Söderström, and Eugen Schaumann are buried there. Näsinmäki's park forest is a favorite recreational area, and the large boulder on the northern side of the courtyard of the manor, the so-called Näsi Rock, has been turned into a lookout platform. Century went through Porvoo. Porvoo was located more or less in the middle of the King's Road. A railroad was constructed to Porvoo with private funding, and train services were launched in 1874. Today, the railroad is used for it. Näsinmäelle vuonna 1789. Mäellä olevan Näsin kartanon vieressä olevalta niin kutsutulta Näsin kiveltä on upea näköala vanhaan kaupunkiin. Ja asuntoja.
Porvan Pahtimon erinomaista kahvia saa Mannerheimin kadun sillan alta. Pahtimo Bar et Cafesta. Ulkomaalaisten kävijöiden kannattaa kokeilla myös suomalaista suolaista lakritsia, eli salmiakkia, jota voi maistaa paitsi makeisina, myös salmiakkivodkan tai salmiakkijäätelön muodossa. The Shore Houses of the Old Porvossa, maaliskuusta heinäkuun vuonna 1809. The Finnish war was fought between Russia and Sweden during 1808 to 1809, as the result of which the 100-years-old state connection between Finland and Sweden broke, and Finland was established as an autonomous Grand Principality of Finland within the Russian Empire. The first Diet of Corfu was held by the order of Tsar Alexander I at Corfu from March to July. Kaapas käytti hänestä paljon puhua enkelin nimeä. Suomalaiset kunnioittivat Aleksanteria suuresti, mikä ilmeni jopa eräänlaisena keisarin palveluna Porvoon valtiopäivien. The Finnish gentry women were infatuated with the handsome, well-dressed young Tsar. Common people referred to him with the eloquent name of Enkeli, or Angel. Finnish people had great respect for Alexander, and this was expressed even as a kind of Tsar worship after the Diet of Corfu. The following Tsars did not enjoy similar popularity among the people. Porvoossa on tänä päivänä yli 50 000 asukasta. Noin 30% porvoolaisista puhuu äidinkielellään ruotsia, kun vastaava luku koko maassa on noin 5%. Tämä juontaa juurensa historiasta. Porvoo oli tärkeä hallinnollinen keskus Ruotsin vallan aikana.